Kaikkonen. Santtu Kaikkonen. Ape, miten sä näet? Kolme, kaksi, yksi, go! Tää varan kävi niin. Nyt ihan me. Eikö se oli ihan jotakin tuolla? Ei, mä vetsit ihan tonne vasemmalle. Ei, kun oikealle siis. Mä koitin huutaa, että vasemmalle. Kuule. Ei jotakin älinää suunnin. Ei, vetsin kerran puuhun ja... Ei, ei. No suoraan. Hirviä homma, joo. Mistä lähti vettää sivulle suoraan vaan alla. Niinpä. Näkikö nää väärän talon vai? Herrikko on jälkeen. No, katsoin vähän niinku väärää painannetta, mitä lähti seuraamaan.